Kyllähän nämä ensilumet, niin se on ihan sama mitenkä pitkään autoa ajanut, niin kyllähän nämä vaan valappana pitää. Ne osaa niin imitoida sitä puhelua. Timpan kanssa ollaan monta kertaa naarettu tässä ja sille jutulle, mutta olisiko sulla sitä hyvää pintoa ja sitten vielä jos saataisiin niin iltapäivällä ne aalenne renkaat. Aika monelle on epäselvää, että ei tiedetä sitä, että uusia renkaita ja pinnattuja renkaita myydään ihan sama määrä vuodessa. Eli ollaan siinä kyllä niin kuin johtava maa kaikkiin muihin markkinoihin verrattuna. Kohta pääsee katsomaan, miten nämä tuolla metässä pitää sitten. Joo, morjesta vaan. Nyt ollaan Kuopion Vianorille ja voi alkaa olla semmonen, että ihan tuulen suunnasta riippuen tullut joko vettä taikka lunta, niin nyt olisi aika korkea aika vaihtaa pikkuhiljaa talvipintoja alle. Lähdetään kahtelemaan tuonne sisälle, että mitä ne meille keksii tuonne navan ympärille pyöritellä. Siinäpä saa auto renkaan vaihtoa varten valmiina, niin me lähdetään kahville ja annetaan asentajille työrauha. No Heikin kanssa tehtiin jotain yhteistyötä, mutta enemmän kun itse tulin tähän myymälän puolelle 2008 heinäkuussa. Eli 36 vuotta minä olen ollut talossa. Poikin kanssa, Timpan ja Antin kanssa, niin sitä on rakennettu asiakassuhdetta ja nyt on pitkäaikainen asiakassuhde takana. Ja vuoropuhelu on niin kuin Timpan ja Antin kanssa niin hyvin niin selkeitä ja muutkatonta. Eli Timo ja Antti on semmoisia suoraselkäisiä, rehellisiä suomalaisia miehiä ja pääsee tuotteesta kertomaan ja tietysti niin Timppa ja Antti sitten sanoi, että kyllä tämä ei niille hommille, mutta niin pyrin miettimään valmiita ratkaisuja asiakkaalle. Ja tuki esimerkiksi pinnatettua vetopyörä 21 hän on käyttänyt legendaarista vieläkin hyvä pintamalli, niin on käyttänyt pitkän aikaa, mutta silloin kun tuli E2 markkinoille, niin vähän aikaa juteltiin, keskusteltiin, otetaan kokkeeksi ja loppu on historia. Nyt on kaikissa autossa E2 ollut. Ja rengas on kyllä todettu hyväksi, eli kilometrisuoritteet on tällä hyviä ja talvipito on hyvä. Ja se mitä tässä, kuinka tämä pito on saatu tehtyä ja sitten se kilometrisuoritteet varmistettua, niin täällä on palat hyvin tuettu toisiinsa, se rengas on niin kuin jämäkkä ajaa. Pito-ominaisuuksia saadaan, täällä on tämmöinen tappilamilointi, niin kun pinta kuluu pois, alkuperäinen tai pinotettu pinta pois, niin siellä on aina särmää, mikä pitää, eli sen pystyy ajamaan ihan loppuun saakka. Ja tämä on kyllä löytänyt kyllä paikkansa todella hyvin markkinassa, että tällä hetkellä tulee jo kysymään suoraan E2, että sitä pintaa halutaan. Yksi hyvä tarina, olisiko ne pari vuotta käyttänyt sitä E2 ja oli suvilumikeli ja meillä on aika kiirettä täällä ja niillä tukiaisilla on uusi auto ja Timo on tulossa tuolta Vemmersalami Leppävirta väli. Ja se on paikallista tietä, niin aika huonoa tietä siellä. Ja se aamupäivällä Timppa soitti tuossa ja nyt on vähän semmoinen tilanne, että nyt tarvittaisiin pittoa. Ja olisiko sulla sitä hyvää pintoa? Ne osaa niin imitoida sitä puhelua. Timpan kanssa ollaan monta kertaa naarettu tässä ja sille jutulle, mutta olisiko sulla sitä hyvää pintoa? Ja sitten vielä jos saataisiin niin iltapäivällä ne aalenne renkaat. Sitten laitettiin E2 alle. Parin päivän päästä niin kyllä Timo kertoi, että ei voi uskoa, että mikä ero on sillä renkaalla ja renkaalla. Aika monelle on epäselvää, että ei tiedetä sitä, että uusia renkaita ja pinnattuja renkaita myydään ihan sama määrä vuodessa. Eli ollaan siinä kyllä niin kuin johtava maa kaikkiin muihin markkinoihin verrattuna. Se vanha runko saa uuden elämän, eli vanha alkuperäinen pinta kun on ajettu pois, rengas tarkastetaan, se rengasrunko tarkastetaan, lähetetään pinnottamolle. Ja jos se on pinnotuskelpoinen, niin raspataan vanhat pinnat pois, paikataan kaikki pistot mitä on. Tutkitaan, että se runko on pinnotuskelpoinen.
Ja sitten kun näin on todettu, niin mennään sitä prosessia läpi ja lopputuloksena se, että tämän näköistä pintaa saadaan sitten paistettua kiinni tuohon runkoon ja sillä samalla rungolla sitten päästään taas jatkamaan matkaa. Ja meidän pinnoituspinnoissa on tämmöinen käppeisrakenne, eli useimmitenhan renkaita vaihdetaan uusia vetorenkaita alle tuossa syksyllä ja sillä pyritään sitten pääsemään vuosi ympäri. Eli tuo kumirakenne on tämmöinen kaksikerroksinen, eli on tämä käppipuoli, eli se on pehmeämpää kumia. Sillä saadaan siihen alkavaan talveen saadaan hyvä pito. Talven aikana se pehmeämpi kumi kuluu pois. Tulee kevät, se tulee kovempi kumi alle, niin saadaan taas sitä kilometrisuoritetta. Ja käppeissä on kaikissa meidän pinnoituspinnoissa tämä rakenne on olemassa. Tässä on nyt verrattu uuden renkaan valmistusta ja pinnoituspinnan valmistusta, niin uudesta renkaasta sitä valmistaessa hiilidioksidipäästöjä tulee ja uudelle renkaalle niitä tulee 220 kiloa. Ja tälle pinnoituspinnalle yhdelle renkaalle niin se päästö on 40 kiloa, eli melkoinen ero on kyllä. Eli hieno ekoteko kyllä. Ja kaiken kaikkiaan muitakin raaka-aineita uuteen renkaaseen menee noin 70 kiloa, pinnoituspintaan menee 17 kiloa, niin jos miettii niin kuin hintapolitiikkaa sitten vielä asiakkaalle, niin yhden uuden renkaan hinnalla saat 2 pinnattua rengasta, noin suurin piirtein. Eli se kuvaa hyvin, että siinä tulee säästöjä ja kumminkin luonto tykkää myös. Tähän turvallisuuteen liittyen, niin tiesiäkö muuten, että meidän Vianorin nettisivulla on semmoinen kisamäinen, ja aina kun kisa on kyseessä, niin eihän sitä voi olla ilman palkintoja. Niin www.vianor.fi/yritysasiakkaat ja siellä vastaamalla kysymyksiin ja omat yhteistyöt antamalla, niin voit voittaa henkilöautorengassarjan. Onnea ja menestystä! Nyt tehdään vielä jälkikiristyslappu tähän, niin tietää mitkä renkaat on käytetty irti. Ei jää sitten mutterit jälkikirimättä, niin ei satu haaveria, että vaikka renkaat lähtis omille teille. Tähän laitetaan päivämäärä ja kilometrit ja kilityn ja vaihdetut sitten täällä helpporuksit laatellaan. Me laitellaan tuohon. Lähdetään käymään tuolla Juankosken takana tuolla Pälkinlahdessa. Haittaa siltä. Meillä on vielä laivan lastuu tuossa Kuopiossa. Vielä on vempintä sen verran korkealla ja ei ole jäitäkään, niin käydään sitä hakemassa sorvikuorma havutäytöllä tuohon Kuopion satamaan, niin lähdetään kahtelemaan tuonne Pälkinlahden suuntaan tuosta. Pitää myös sieltä keksittää ja löyvettää. Käydään Kuoville päin tuossa ja käydään tuossa meidän kaavihallilla. Kaavin raskaskonekorjaamolla vaihtamassa tuo lokaasu ja raato, kun näkyy poikki oleva. Onneksi on pientä akselia vähän ylös osettua, niin ei hankko parlokki ratasta vasten, mutta käydään se pyrrättämässä vaihto tuossa ja mennään sitten sinne mehtään, kun sattuu ohi. Hyvä, että on tuo halli tuossa, niin sopii piettyä nuo pikkuhommattiin vehkestä kunnossa. Niin se on semmonen pikku näppi homma ennen kuin päästään puille, mutta käydään kahtomassa sekin tuossa matkan varrella. Nyt ruppee tosiaan, niin kuin videon alussa sanoin, että tuulen suunnasta riippuen vettä ja pakkasta tulemaan, niin silloin kun vähäkkää kylmää ja ruppee paikat kantamaan, niin ei muuta kuin kiireellä vaan puita poikkeen sieltä mistä saapi, että pitkiä teitä tyhjennelle ja pieniä eriä otetaan kiinni, että ei tarvitse talvella turhaan paikkoja aakasta ja lingota sitten. Niin nämä pikku pakkaskelit, niin mä oon aina yleensä tähän aikaan vuodesta niin ihan kiireisintä aikaa, että kokeillaan se kaikki ylimääräinen aika käyttää tähän, että saataisiin se mahdollisimman hyvästi hyödynnettyä. Siellähän se rupeaa tuon halli pikkuhiljaa jo siintämään tuolla. Onko siellä joku sisällä, kun näkyy valot olevansa? Joudutanko me vielä jonottamaan tässä? Joo, lähdetään kahtelemaan tuon nosto-ovi auki tuosta ja
mahtuuko se ylipäätänsä tänne halliin vai pitääkö tehdä pihalla, mutta lähdetään kahtomaan mitä täältä löytyy. Noin. Missäs meillä olikin mitäkin? Mäkin vaikka pikkuhommia on, mutta silti aina viisaampi kun laittaa heti kuntoon. Ja Pasihan tässä onneksi päivällä aina päivystä, niin aina hirveän mielissä kun jo kesken Jonnin projektin kesken, että kehtatko yksi pikku juttu. Noin. Remontti vähän paisu, siinä alkaa olla pankosilta rauttoja, aisan nostoja, lukaasuja rauta ja mutta ihan hyvä, että huomasin nuo kaikki kerralla. Niin. Tulipahan kerralla kunto. Tuurinvaihtoa ootellessa ja passatessa niin ihan paras tapa on kun nänni keskeisellä paikkaa on halli, niin kesällä pesu kestää sen 20 minuuttia ja mitä ikinä siihen tulleekaan, niin niillä on hyvä huoltohommilla aina sitä tuurinvaihtoa passalla, että jos sattuukin sillä tavalla, että olisi kerkiäisin periaatteessa hakkea kuorman, mutta periaatteessa en kerkiäisi hakkea, niin se kun vähän topakamin kahtelua levitetty on vehketä, tuossa tuomusta laitettavat ja tuomusta laitettavat, niin pöllöttää hallille ja laittaa kuntoon ja ottaa sitten sen tuurinvaihtokorvan päälle, niin silloin ne pysyy parhaiten kunnossa nämä vehkeet. Ja siistinä. Joo, tästä kun lähtee syteemään tuonne Kortteeseen ja Mäntyjärven suuntaan, niin tämähän muuttuu pikkusen pienemmäksi tämä tieverkossa tässä. Vähän heittosta ja urasta ja näkyy joku mutka vähän jäätiköllekin olevan, mutta näkyy tossa kuitenkin saa pysyvän tuo aato kiinni tiessä, että ei näitä ainakaan huonompaa näitä renkaita vaihdettu tuolla reissulla. Kohta päässä jo kahtomaan miten nämä tuolla metässä pitää sitten. Niin. Nyt näkyy nollan molemmin puoli pyörivään tuossa ilma ja vähän sillä ja kantilla, että onko se kosteettua tienpinta vai onko se kuiva, se vähän leikittelee tuossa ja saattaa vähän alueellisesti muuttuakin tuo. Jossain näyttää se valakkeen lumipolla, niin näyttää ihan pitävältä vaan. Jossain mutkassa saattaa vähän olla liukasta, niin pitää vähän sukkasilla varruin, mutta vähän katella mitenkään ajelloa. Ei oo kuitenkaan ennen kesäkeliä. Siitäkin on yleensä aina etua, että kun pitkään yhdellä alueella pyörii, niin saman tien varrasta aina useampi savottaa ajettaa niistä aina sitten. Melkein kun näkee, että minkä tien varressa ne on, niin tuossa risteksää sitä päässä ympäri ja tuossa sitä ja tuossa tätä ja tuossahan se, kun osa puun myistäkin alkaa jo tuttuja olla, niin se on sitten helppo toimia siellä. Se olisi Pälkilahden risteys siinä, puutetaan tuohon tuo kolmio ja pitkä tie ja iso verkosto tuolla, niin katsotaan, että jos Jonnin muu savotta sattuu olemaan, niin eipähän tule vastaan. Oikein kolmio otetaan tuosta, niin ei rupea Ilikalla puhelin pomppimaan pöydällä, kun oikein numero tuossa.
On mut aika lipsu kohta tässä kohti. Näkyy vähän jätikköpinnalla oleva, että pitäisi uudet rattaat ihan heti testiin näköjään. Pahoja mäkiähän tässä ei oo, että periaatteessa selviää ihan kun vaan terveen järjen kanssa ajaa tää tietä pitkin. Niin Ja hiekottimethan meillä tietysti on tässä niin tarpeen. Tulee niitenkään varaan, kun ei liikaa pitäisi luottaa. Että kyllä mulla hiekottimet on, niin näähän pääsee ihan mistä vaan. Mutta tuolla onneksi roikkuu semmoset hiekottimet koukussa, että ne kun laittaa, niin päässä vaikka puuta pitkin kiippeämään, kunhan vaan oksat kestää. Niin. Sielläpä ruppaa näkymään ja näköjään puita. Tuossa on sorvit heti käreessä ja täyttöpuolet pitää näköjään perrutte. Teepäs taktinen ja puotetaan jo tähän hiekat. Tuossa näkyy hiekka vähän ulkokurvissa olevan, niin kohtahan me nähdään, että onko meillä hiekkoa mukana, kun napista painas tossa. Sinänsä tähän aikaan voisi vielä helppo mennä ihan oikeastaan mihin vaan, kun lunta ei oo tuo enepätä, niin kaikki isot risteykset, mitkä muistaa, niin missä pääsee ympäri, niin Kakijärjen mukaan. No siinähän meillä yksi risteys jo on. Niin minä vähän mietin niin alun perin, mutta on vähän hankalan muotoinen tuo risteys. Tie on kyllä semmonen, että hirvenä ei kyllä kehtoisi eestäkaan ruveta ottamaan tuossa. Tuossa saisi muuten suoraan pakitettua, mutta päivällä kun tuolla näkyy joku kiviraani alla, mitä en ole mönkinyt tuolta oikein, mutta mä nyt jollain tyylillä tässä ympäri piästä. Ja se lähtee menemään, kunhan ei vaan tuu. Se lähtee tuo kärrinkäällä varmaan luistamaan tosta. Nyt se luistaa. No niinpä tietysti. Vaihdetaanpa taktiikkaa. Jos nyt jotain saa piässä ympärissä. Saattaa just riittää pikkusti. Kulmat kävi kyllä nyt aika tiukalla vielä tässä hommassa. Ei käynyt vielä tästä, mutta eessä ja nyt kävi kohta kulmat tiukalla. Tästäpä se jo lähteekin. Eipä lähtenyt. Ja pikkusen takana ja nyt me jo päästään tästä lähtemään. Yllättävän hyvät vetoset kyllä on. Mä jo arvelin, että meni ketjuhommissa, kun melkein vähän niinku liikkoa tuli ahnehittua ton paikan suhteen. Ja kyllä se tuossa pyörähtää, mutta sen verran liukkaaksi meni, että kärri etuteli lähti vähän luistamaan, niin piti vaihtaa lennosta suunnitelmaa, mutta onneksi oli puhas alue siinä, niin saa vehkeet ympäri. Tyylihän on vapaa, mutta kunhan vaan sapi vehkeet ympäri niin, että ei säry mitään ja sivulliset ei ole vaarassa. Siinäpä on sorvitukki ja nostellaan tarakalle. Otetaan kuitu täytteen ja lähdetään Kuopion satamaan. Vaaka on nyt taarattu ja nollattu ja sitten lähdetään.
melkein sopisi pakatin tehtyä ihan milloin vain tässä. Niin tämä on kohtuu liukas pinta, mutta hiekottimissa onneksi on vielä ainakin näköjään toisella puolella hiekkaa. Joo, katsotaan lähteekö se oikein varovasti liikenteeseen. No, kyllä se vaan lähti. Reunasta vähän karkeampaa ja vähän joutui rattat ihan heti ihan tosi testiin En tiedä miltä tämä kamerassa näyttää, mutta ainakin minusta tuntuu liukkaalta. Tuollahan tuo on vähän liukkaampi pätkä, mutta tossakin on kuitenkin sen reunat sulat. Tää ainakin reunat on karkeammat. Sitäpä siihen, että tuo kolmio kyytti. Kolmio on pikkusessa nousussa, niin ei tarvitse siihen ennen survoa. Vauhtia. Joo, nyt olisi kuorma lähetetty. Meillä on 80 kilometriä Kuopion matka. Lekkeen täystankki benso. Puolaskia savukkeita. On pimmeitä. Eiköhän lähetä. Hidit. Paikkanahan tuo oli kyllä hirveän selkeä ja liukkaus nyt teki vähän oman maastonsa tuohon. Mutta mikä parasta, niin ei ollut mäkiä siinä. Toki puut oli vähän rinteessä, tai ne rinteessä ollut vaan pienessä nousussa, että siinä omat haasteensa, mutta kyllä tuo näkki on tuo Töppönen pitävä ihan hyvästi. Niin ja olihan se tuo Mäntyjärven tiekin, niin se ei se ainakaan pitävimmästä piasta ollut tällä hetkellä se tie. Kyllähän nämä ensilumet, niin kyllähän se on ihan sama mitenkä pitkään autoa ajanut, niin kyllähän nämä vaan valappana pitää, mutta ei sitä ota enää niin raskaasti. Totta kai tahti hiastuu ja se mitä on edellisellä viikolla, jos niin ensimmäiset liukkat tullut, niin se mitä edellisellä viikolla ajoi niitä lenkkejä, niin eihän semmosia suorituksia ennen pysty liukkalla kelillä, mutta eli se vauhti tippuu ja kulutukset nousee. Kaikki tuntuu, että se on ennen mitään järkeitä, ei tästä kellekään mitään jää ennen se puisto, kun aikoo mennä hirveän ja polttoainetta mennä älyttömästi. Kaikki kuorman kerrut hiastuu, kun et pysty ennen tyhjillä vetäjillä kärriä vetämään. Ja totta kai sitten kevättalvea kohti, kun ruppee polanteen alta pikkusen asfaltti pilikottamaan, niin sittenhän sitä ajettaa vähän niin kuin kesällä konsannaan, mutta ainahan se pitää vähän mielessä, että ei ole ihan kesäkeli, että pitää laskea joku varaa siihen hommaan. Nyt me suunnitellaan tuohon Kuopion satamaan ja siinä on havukutu laivan lähössä ja sorvilaivan lähössä, niin tässä sopii aika hyvästi nyt laania tyhjenneltyä, kun lapiopi sorvit pohjalle ja täyttää havulla, niin saapi puita lähtemään suoraan kohteeseen tuosta. Nyt oltaisiin tulossa sinne Kuopion satamaan sitten ja tuosta kun Kakokin on pihan lävite säntäillään tuosta portissa sisään, niin siinä on
2 laituria on meillä. Siinä on ykköslaituri ja kakkoslaituri. Se ykköslaiturista on lähdössä havukuitulasti, niin puretaan nuo kuusikujut siihen ja kakkoslaiturista lähtee sorvilasti, niin otetaan nuo sorvit sitten siihen. Ja mitenkä se lipsunat jälä on nämä pihaammoot. Nämähän on ihan pitävät. Siinäpä se ruppes olemaan. Ja mäntytukkia ajettu ensin ja sitten on kuituja. Täällä päässä näkyisi just semmonen kolo oleva, että tuohon me potetaan nuo kujut päältä. Olisiko se niinku siinä? Sepä on se kuorma siinä. Kuopion satamassa kun ollaan, niin ollaan sen verran lähellä Kuopion hallia. Että eiköhän käydä laittamassa vielä no AD Plus tankkiin tuosta ja omalta hallilta ja jälkikiristetään nuo vetopyörät tuossa, mitkä noin vaihto. Niin ei tarvii huomenna niitä kalastella sitten ympäri raviojia, kun lähtevät kuitenkin maanteella irti niin minun tuurilla. Jälkikin riittää ne ja täytetään AD Plus tuossa hallilla.